Moi! Täällä Ältäys Tampeli. Ottakaa mä putsaan teille. Niin, eli tänään me tehdään tabletin esittelyvideo. Painetaan nappia. Kello on 1:02. Täällä. Mä oon poistanut tästä kellon. Tässä. Te näette, että mulla on vielä yksi sivu tuolla. Mutta sitä mä en näytä. Koska siellä on kello, jossa näkyy paikkakunta, jos mä asun. Ja mä en halua feikkaa sitä. Koska sit mä unohdin se. Ei, mutta mä en halua näyttää sitä. Älä mitä vastaan. Mä syön juuttanuksia samalla. Okei, mä lopetan. Eikä tos mulla on Google. Mulla on WhatsAppi. Crafting and building. Playpelit. Minecraft Story Mode on tuossa. Joo. Tuossa on Google. Ei pitänyt mennä tuonne. Idiootti. Siis en tarkoittanut että on idioottia, mutta tabletti on. Menen Googleen. Täällä on Google. Home. Mail. Maps. YouTube. Drive. Play-musiikki. Play-elokuvat. Hangoitus ja kuvat. Täällä on Barbie ja Magical. En käytä, mutta en jaksa poistaakaan. Goodcraft, ruutu, WhatsApp, YouTube, kello ja Heyday. Mennään seuraavan sivun. Tuolla on omat tiedostot, puhelin, viestit, yhteystiedot, kalenteri ja sovellukset. Disney CR. Tuosta mä poistin pelin. Harsehaven ei pitänyt mennä tuonne. Sitten tuolla on Lasten Areena, sieltä mä katon Galaksia. MTV-katsomo, Yle Areena, Stealing the Diamond, Rolling Sky, Maxcraft, Grand Crazy American Style. Ai niin, mulla on Arvika, mä tiedän sen. Harvestland, Baby Fuzz, missä? Sori. Eiku, meni yksi ohi. Tuolla on SimCity. PewDiePie, Super Simulator, Farmcraft, Handcraft, Little Tire of Christmas, John Daslite, Baby Fashion Style 2, Baby Twins, Heyday, Netflix. Sitten on Microsoft-sovellukset. Täällä on Onenote, Skype ja Onedrive. Joo, siinä on mun tabletti. Kaikessa yksinkertaisuudessaan. Joo. Sellainen. Sanokaa, jos te haluatte vaikka room tourin. Mä voin kuvata room tourin sitten. Mä kuvaan kyllä room tourin sitten, kun mun huoneen järjestys vaihdetaan. Ja bye bye! Tilata ja tykätä. Ja paina sitä kelloa. Niin näet kaikki mun uusimmat videot. Moi moi!